Sä tulit sieltä isosta maailmasta tänne Seinäjoelle sieltä Vikingsin kuvauksista. Se on varmaan aikamoinen tiputus tulla tänne Pohjanmaalle sitten sieltä. No ei, kyllä Irlanti on aika sillä tavalla sopivan pieni myös, niin kuin Suomekin, että ja tyypit on siellä aika lailla samanlaisia huomaan kuin suomalaiset, paitsi että siellä puhutaan helpommin ventovieraiden kanssa ja se kanssakäyminen on aika paljon välittömämpää oikeastaan kuin Suomessa. Että okay. Se on sillä tavalla mun mielestä erilainen, mutta okay. Muuten pienet kuviot ja metsässä, ettei tämä tiputus ollut mihinkään. Joo. Mukava tulla kotimaan. Me ollaan yritetty täällä Seinäjoella vähän tätä avoimuutta alkaa harrastaa enemmän ja puhua asioista oikealla nimillä. Ja, sä oot kirjoittanut tuollaisen kirjan, mikä ihmisiä kiinnostaa, ja sä tuossa kerroitkin jotain. Sulla meni aika kauan niin kuin sen prosessoimisessa. Monta vuotta kirjoitit sitä vai? Joo, samalla opettelin sitten proosan kirjoittamista. Tietenkään en ollut aikaisemmin kirjoittanut mitään proosaa, että ehkä runoja, laulun sanoja ja sen tyyppistä. Joku elokuvakäsikirjoituksen tynkä oli olemassa, mutta opiskelin tuota kirjoittamista oikeastaan samaan aikaan kun kirjoitin tuota, että kyllä siinä meni kaiken kaikkiaan oikeastaan, niin kuin, olisiko mennyt 8 vuotta sitten, noin 4 viimeistä vuotta oli oikeastaan sellainen niin kuin aktiivisempaa siinä, että mä olin rutiiniin ja sitten sitä pystyi tekemään elokuvatöiden ohella. Mutta tämä päivä, mitenkä sä oot, kun sä puhuit vähän tuosta tunteiden ja muiden käsittelystä, asioiden käsittelystä tuossa avajaisessa, niin miten sä oot niin kun niitä käsitellyt ja mennyt eteenpäin? Miten sä kuvailisit sitä? No kyllä mä nimenomaan niiden kaikkien menneiden hyväksymisen kautta. Tarkoitan sillä sitä nimenomaan, että olen hyväksynyt, että se on ollut osa mun elämää ja ollut osa mun perhe-elämää ja sitä, mikä ei sitä voi pyyhkiä pois. Mutta mä mielellään, kun yritän nähdä elämää positiivisessa valossa, tapahtui mitä tapahtui. Sen mä oon ehkä oppinut isovanhemmilta, jotka olivat itse kokeneet vaikka mitä tietenkin sodan aikana ja köyhistä oloista ja näin, että se positiivisuus, mikä sieltä on mulle juurtunut mieleen, vaikka semmoisia häivähdyksinä tai tarinoina, niin se on oikeastaan pitänyt mut käynnissä ja positiivisin mielin, vaikka joskus onkin ollut synkkiä hetkiä elämässä, tietenkin kaikilla meillä on, mutta se nimenomaan, että mitkä ne palikat on, mitkä sulle annetaan jossain vaiheessa elämää, ja miten hanakasti sä itse osaat ottaa niistä kiinni ja uskallat ottaa ja uskallat kumminkin kaikista huonoista asioista ja vastoinkäymisistä huolimatta käyttää niitä sulle tarjottuja työkaluja, niin semmoinen on mun mielestä tärkeä oivallus meille kaikille ja sillä lailla pyristelee eteenpäin ja joskus menee harppauksiin ja joskus ottaa vähän takapakkia, mutta tarkoitus on aina sillä tavalla valoa kohti mulla ainakin itsellä mennä ja vielä se ainakin onnistunut oikein hyvin. Mites oot mieltä yleensä niinku rooleista perheessä, että periytyykö ne ja onko niistä niinku, jatkaako niitä helposti omassa elämässä ja onko niistä minkälainen kokemus sulla? Että joo, kyllähän varmasti miehen malli, naisen malli, se tulee tietenkin kotoa enimmäkseen. Ja tietenkin joskus se reaktio voi olla päinvastainen kuin, että toi on mun äiti tai isä, että mä ihannoin. Tietenkin se niin kuin näin, monella täällä ehkä voi olla semmoinen, että se on päinvastainen se kokemus. Ja mulla esimerkiksi mä koen, että mulla ei oikein semmoista miehen mallia ollut koskaan muuta kuin mun isoisä, jonka kanssa mä nyt oon asunut vuosia. Isoäidin ja isoisän kanssa. Että hän esimerkiksi oli mulle miehen malli ja ihan tietenkin semmoinen mies, jota mä ihanoin edelleenkin ja mä en pysty koskaan niin kuin olemaan niin kuin hän, mutta semmoista kaikkien rankkojen kokemuksien jälkeen, mikä hänellä oli, niin hän silti pystyi olemaan semmoinen rakastava ja
kirkassilmäinen, skarppi herrasmies, joka piti kiinni tietenkin osaltaan vanhoista arvoista, mutta opetti niitä myös mulle ja mun siskolle. Ja monet niistä vanhoista arvoista on ihan todella valideja arvoja nykypäivänä, ja niitä pitäisi olla enemmän. Et inhimillisyys on unohtumassa kaiken muun sälän ja härpäkkeiden ja toisarvosten ikään kuin asioiden jalkoihin. Eli kontaktit toisiin ihmisiin, välitön kontakti ja luontoon kontakti ja muiden huomioon ottamisen ikään kuin maailma unohdetaan hyvin herkästi nykypäivänä, mutta esimerkiksi sen mä sain häneltä lahjakset. Kiitoksia vaan, pappa. Joo, tuossa kirjassa tulee esille se ihailu omaa isää kohtaan. Itsellä on oma elämänkokemus siitä, että kuinka joutuu ehkä joskus luopumaankin siitä vanhemman niin kuin hyväksynnästä tai arvostuksesta, että kun tajuaa, että sitä ehkä ei saakaan mitä lapsena tarvitsisi. Se tekee, on mulle ainakin tehnyt kipeää, miten sä oot kokenut niin kuin suhteen isään tai näin, että kun sä kuvasit, että sitä ei ikään kuin ollut sun elämässä, niin että liittyykö siihen jotain tämmöistä? Joo, mulla on oman isän kanssa erittäin hyvät välit, ja hän ei ollut meidän elämässä vaan, koska siinä oli, tämä isäpuoli oli semmoinen, joka ei suvainnut sitten omassa narsistisessa maailmassaan ja väkivaltaisessa maailmassaan ketään muuta siihen tietenkään. Ja sen takia, koska tietenkin lapsena pelkäs ja kunnioitti ja enemmänkin pelkäs sitä ihmistä, joka välistä oli huippu, hieno tyyppi tämä isäpuoli, ja sitten välistä alkoholin vaikutuksen alasena, ja sitä ei tuntenut. Ja se oli tietenkin ihan semmoinen, mikä juurtuu tuonne sieluun. Mä kyllä jossain vaiheessa itse sanouduin irti suhteesta häneen sitten, että se meni ehkä enemmänkin niin just, että ainoa ratkaisu oli jo lopettaa kommunikointi ja jättää hänet niin kuin pois siitä arjesta totaalisesti. No, onko sieltä isovanhemmilta saanut sitten niin kuin sitä elämän niin kuin vahvuuksia sillä lailla, että sä oot nyt menestynyt uralla sillä lailla, kun sä oot menestynyt, vai mistä sä koet, että sä oot ammentanut sitten sitä voimaa, elämänvoimaa? Kyllä mä uskon, että se on isovanhemmista, ja mun äiti on tosi valosa ja sinnikäs ihminen, ja totta kai sitä kautta on sitten pystynyt luomaan sen oman minen, jota on tietenkin taide on opinnot ja näytteleminen ja siinä jossakin määrin menestynyt, niin totta kai kaikki tukee itsetuntoa ja nostaa sieltä, mutta kyllä mä sanoisin, että taide on ollut semmoinen, ja taiteen kautta maailmaa ymmärtäväinen elämänasenne, niin se on auttanut mua kyllä tosi paljon menemään, olemaan rohkeampi ja olemaan ihmisten kanssa suora ja välitön ja ottaa kontaktia ihmisiin välittömästi. Sulla on varmaan tuo elämänkokemuksen kautta tullut varmaan uskoa niin kuin ihmisen taitoihin ja kykyihin. Mitä sä sanoisit sellaisille ihmisille, joilla on tällaisia elämänkokemuksia ja ne ehkä kipuilee oman elämänsä kanssa ja oman elämäntaustan kanssa, niin tuleeko sulle mieleen jotain, mitä sä voisit sanoa sellaisille ihmisille? No, aina tulee mieleen silloin, kun itse sattuu kovasti, että tunteekohan kukaan näin, mutta kaikki voi olla ihan varmoja siitä, että jokaisella meistä on isompia tai pienempiä kipuja syvällä, ja tietenkin osa meistä reagoi herkemmin tai toisella lailla kuin toiset. Mutta keinoja löytyy, ja siinä pitää vähän olla itse aktiivinen myös, että asettautuu niiden ihmisten tielle, jotka pystyisi ehkä asialle tekemään jotakin positiivista ja käyttää sitä elämänkokemusta vaikka hyväksi monen esimerkiksi tämmöisessä työssä.
tai sitten voi tietenkin, jos kokee, että esimerkiksi kirjoittaminen tai maalaaminen on semmoinen kanava, mistä yhtäkkiä löytää semmoisen reitin, mitä voi hyödyntää omassa ikään kuin tervehtymisessään tai olemassaolossaan ja samalla pystyy antaa muille vertaisilleen tai kelle tahansa illoa tai ajattelemisen aihetta. Kyllä mä ainakin koen, että esimerkiksi kirjoittaminen on mulle semmoinen ihan uskomattoman hieno hetki, milloin mä saan olla itsekseni ja ajatusteni kanssa, että kukaan ei päätä mun puolesta, mitä siinä tarinassa lukee ennen kuin mä annan sen jollekin luettavaksi. Kukaan muu ei muodosta siitä mitään mielikuvaa ennen kuin mä saan sen valmiiksi annettua sitten jollekin esimerkiksi luettavaksi. Ja sitten se vuorovaikutus alkaa ja se, joka on lukenut sen tekstin, häneen se on vaikuttanut jollakin tavalla, toivon mukaan aina. Että sitten se, kun tietää, kun on pystynyt antaa sen, mikä on sydämessä ja mielessä ollut, niin se on uskomaton fiilis silloin, kun pystytään puhumaan samasta asiasta, vaikka se olisi fiktiivinen tarina. Mutta ainahan, kun kirjoittaa tai maalaa tai näyttelee, siihen pistää jotain omaa todellisuutta. Ja parhaimmassa tapauksessa se oma todellisuus paistaa sieltä niin läpi, että sitä joku muu voi ottaa niin sanotun kopin ja tuntea sitä konkreettisesti itsessään taas omien kokemustensa kautta. Että kyllä mä sanon, että mikä tahansa trauma ihmisellä on, niin taide on kyllä semmoinen väline, mikä, ja sen kanssa peuhaaminen on semmoinen väline, mikä varmasti jossain määrin tulee auttamaan jokaista meistä, joko kokijana tai tekijänä. Totta. No mitä, onko kirjoja, vielä viimeinen kysymys, onko kirjoja tulossa vielä uusiakin, miltä tuntuu? Joo, kyllä mulla on tässä nyt ollut pari vuotta yksi kirja työn alla, ja mä aloitin itse asiassa toista nyt, että mun pitää vähän pitää paussia sitä toisesta. Ja sitten mulla on elokuvakäsikirjoituksia on valmiina ja työn alla, että mä teen aika paljon sitä kirjallista työtä silloin, kun en ole näyttelijän työllisissä tai tuottaja-ominaisuudessa yrittämässä saada jotain elokuvaa nousemaan ja rahoitusta kuntoon, että mä teen aika paljon kirjallista työtä koko ajan. No, kiitos, kun tulit tänne Seinäjoen Olkkariin meitä tervehtimään, ja me otetaan tämä niin kuin voimavarana ja inspiraationa meidän työlle ja tälle kokemusasiantuntijatyölle. Ja sinua olisi ollut kiva haastella vaikka kuinka pitkään ja kaivaa kaikki mukavat syvälliset kohtaisuudet. Justiin sieltä. Se on ollut kivaa. Mutta meillä on vähän, meidän täytyy rientää tuonne meidän luennoille ja tänne. Mutta tässä, jos päivän aikana kerkeät, niin noita kirjoja sitten signeerata ihmisille, niin se olisi tosi hienoa. Ehdottomasti. Joo. Kiitos, kun olet läsnä. Kiitos kaikille.